Ammatikseen Idols-juontajan töitä tekevä Niina Herala on bongannut käytävältä seuraavan kilpailijan. Mitäs Juuso-poika täällä? No, tulin tuolta Joensuusta tänne koettelemaan. Joensuusta tuli. Mikäs sä oot miehiässä? Ihan hetero. Ihan hetero, okei. Juuso on miettinyt alan vaihdosta. Vois koettaa, että pärjääkö yhtään hyvin viihdealalla kuin kauppa-alalla. Oletko pärjännyt kaupan alalla? Kyllähän mä tuolla merikonomikoulussa on saanut 3. kakkosiakin. Ja nyt katsomme, pelastaako musiikki sinut liike-elämältä. Selvä. Mitä ajattelit laulaa? Popedan matkalla Alapuolaan. No niin, Tampereella kun ollaan. Pullat pystyyn, taikina nousee, baby nyt leivotaan. Olen kaupungin tavoitteluin nukkomies, heitän hiivat tosta vaan. Munat tarttee pullien päälle, laitetaan kun paistetaan. Mahtava tuoksu uunista nousee, se ilmassa haistetaan. Hei tyttö, olen matkalla Alapamaan, mennään yhdessä leipomoon. Olen matkalla Alapamaan, jos mestari leipuri on. Mestari leipuri on, Juuso, kiitos. Oi Risto. Kyllä tää siis... Kyllä mä sanoisin, että... Tai jonnekin viihdealalle tästä kannattaa varmaan pyrkiä sitten. Jos ihan rehellisiä ollaan, No? niin kaikkea mitä sä laulat voidaan käyttää sua vastaan. Joo, muista, että musiikki ei ole helppo ala. Jos sulle toi kauppateko on helppoa, niin musiikki ei tunnu olevan ainakaan. Onneksi Juusolla oli varasuunnitelma kaupan alalla. Nyt se on menestynyt jo kaupan alalla, vaikka se on 16. Ei vitsi. No mitäs? Hetero Juuso ei päässyt. No ei hetero Juuso päässyt. Laulu oikein kunnolla. Joo, tekevälle sattuu.